Nyt olen Vanijärven uimarannalla ja olisi tarkoitus lähteä sinne päin jokea pitkin, mutta siellä on näköjään joku koski. Mä en näe sitä, mutta mä kuulen suplaudalla. En uskaltaisi mennä sen kautta, mutta ajattelin kantaa hetki aikaa laudan pellon yli. Katsotaan miltä näyttää. Sama koski, mutta toiselta puolelta. On todella vaikea lasku veteen. No niin. En mä suplaudalla uskalla mennä tämän pikkukosken kautta. Mutta kantamalla pikkupätkää tuolta kosken alapuolelle, niin onnistuu vaikka lasku jokeen. Aika vaativa. Mutta onnistui ihan hyvin. Mä lähden alas virran mukaan Karjanjoelle. Noniin. Sitten lähdetään virtaa mukaan. Nyt mä näytän kerran vielä, miltä näyttää se koski. Elokuun lopussa vesi on aika matala. Joo, eli kantaamalla ainoastaan. Ei missään nimessä veden kautta. Täällä on kiviä kyllä näkyvillä. No niin, mä lähden sitten alaspäin. Ihan vaan hetkeksi. Se oli vaan semmoinen pieni tutkimusmatka, että miten tätä koskia ylitetään, mutta hyvinhän se meni. No tossa on se venenlaskupaikka. Eli pitää nousta ylös tämän niemen toisella puolella. Kantaa pikkasen ihan muutama metri. Ja sit laskee tässä. Hyvin onnistuu. Ja täällä mun edellä iso kivi. Joo, silmät pitää olla tarkkana. Rayane Kuricha.
tää Vanijärven lintutorni paikalla oleva ranta on sen verran korkea, sekin vaatii aikamoista työtä. Nyt ensin tyhjennän laudan tavaroista ja sitten yritän nostaa. Tässä ainakin 1,5 metriä tai jopa enemmän sinne alas, eikä siellä ole mitään sopivaa paikkapari puun juurta ehkä sulla näkyvillä, mihin voi pistää jalkaa, mutta nyt yritetään. Seuraava haaste odottaa. Ja äsken meinasin tipahtaa veteen. Nyt tuntuu siltä, että vasen jalka kohta lipsahtaa. Siellä on heti syvä tiedoksi. Meinäsin liukastua ehkä pari kertaa. Siellä ei ole minkäänlaista paikkaa. Pari juurta ehkä. Puun juurta vielä löytyy, mutta tosi jyrkkä. Siis kunnon seikailu, ei pelkä suppailu.